Moikka! Kiva nähdä pitkästä aikaa. Nyt on vähän tällainen erilainen kevät. Aika moni on varmaan paljon kotona tämän vallitsevan tilanteen vuoksi. Ja meillä on silleen, että mä oon itse lomautettuna, eli mulla niin kuin periaatteessa on tosi paljon vapaa-aikaa, esimerkiksi neuloa ja virkata. Mutta sitten meidän kaikki 3 lasta käy koulua ja ne on nyt sitten täällä kotona tekemässä kouluhommia ja se ei ole aina ihan niin hirveän helppoa. Et siinä saa olla kyllä aika paljon auttamassa. Tosi itsenäisesti ne tiettyjä hommia tekee, mutta se on jotenkin niin erilaista, että lapsillakin menee varmasti oma aika ennen kuin ne tottuu siihen rytmiin, että miten ne kaikki hommat hoidetaan. Ja sitten Teemu tekee täällä kotona etätöitä. Sekin on oma juttunsa ja vähän erilaista. Ja sitten me ollaan jotenkin totuttu, että tässä ramppaa koko aika porukkaa. Ovikello soi vähän väliä tai joku koputtaa ovea ja ihmisiä tulee ja menee, mutta nyt on ollut tosi rauhallista ja hiljaista tietenkin. Jotenkin mä oon kuvitellut, että mulla olisi sitä neulomisaikaa tosi paljon ja mä ehtisin ihan rauhassa vähän koko aika istua alas ja tekee jotain ihan omia juttuja, mutta ei se nyt ihan silleen ole mennyt. Että jotenkin ruokaa pitää laittaa, tuntuu, että ihan koko aika täällä on jollakin nälkä ja kaikenlaista muuta hommaa on. Mutta oon mä ehtinyt onneksi kaikkia käsitöitäkin tekemään. Varmasti enemmän kuin silleen, että olisin töissä. Kyllä mun töitäkin on vähän ikävää, mutta nyt toistaiseksi vielä ihan ok olla lomautettuna. Mä oon vaihteeksi myös virkannut jonkun verran. Mä joskus aikaisemmin näytin sitä virkattua pussukkaa ja mä oon sitä ohjettanut tästä työstänyt. Mä tulin siihen lopputulokseen, että me tehdään varmaankin siitä vaan sellainen video-ohje. Siitä näkee tosi hyvin kaikki työvaiheet, että miten ne menee. Jotenkin jotain tiettyjä silmukoita on tosi vaikea yrittää selittää tekstimuodossa. Että jotenkin musta tuntuu, että se on paljon helpompi kuin vaan näyttää sen videolla. Me yritetään tehdä siitä sellainen mahdollisimman lyhyt ja ytimekäs ja sellainen, että vaihe vaiheelta näkee. Ei siinä kauhean montaa vaihetta nyt olekaan, mutta kuitenkin. Ja mä tein sitä varten tällaisen kokonaan uuden pussukan, mitä mä vähän testasin, että miltä näyttää, jos tekee pohjan vähän eri värisenä. Ja sitten mulla loppu lanka, niin mä jouduin tekemään tämän yläosankin vähän eri värisenä. Ja tästä nyt puuttuu vielä nappi, tulee tähän, että sen saa sitten kiinni tähän tyyliin. Tästä mä tein vähän tämmöisen leveämmän tarkoituksella. Niin ja sitten täällä on tällainen uusi juttu, mitä mä en ole koskaan aikaisemmin kokeillutkaan. Täällä on tällainen tasku täällä sisällä. Mä en tiedä, näkyykö se siihen. Ei näy. Käännetään sitä vähän toisinpäin. Näin. Eli täällä sisäpuolella on tällainen tasku, mihin voi sitten laittaa jotain tiettyjä juttuja. Löytyy sieltä helposti. Ja sitten tää on niin kuin virkattu kiinteillä silmukoilla, mutta mä oon virkannut vaan toisen silmukan reunan, niin tästä pinnasta on tullut vähän erilainen. Mä siihen videollekin varmaan selitän vähän erilaisia pintavaihtoehtoja. Tästä tuli semmoinen aika tiivis ja jämäkkä. Ja sitten mulla on täällä tämmönen keltainen tulossa. Tää on tarkoitus sitten käyttää siinä ohjeen kuvausvaiheessa. Tää on selvästi pienempi. Tästä tulee tämmönen söpöpieni pussukka. Mutta sellainen ohjevideo on siis jossain vaiheessa tulossa, toivottavasti tässä aika pian. Kuvaa ehditään kuvaamaan. Ja niin, sitten mulla oli se yhteisneulonta ja se loppui nyt tässä muutama päivä sitten. Ja tosi ihana monta neulet tuli sinne mun Ravelry-ryhmän valmiit ketjuun. Olin tosi iloinen, että niin monta valmistunutta työtä tuli. Ja mä oon nyt arponut sitten nytten palkintojen voittajat, mutta mä ehkä sitten kerron, että tossa ihan videon lopussa. Ja
Sitten mä oon neulonut sukkia. Yhdet sain valmiiksi ja sitten toisia on aloitellut. Nämä ensimmäiset on neulottu Vuonuen penttilangasta, jota mä näytin joskus tuossa aikaisemmin, olisiko siinä edellisellä videolla. Ja silloin haaveilin kovasti, että pääsisin neulomaan siitä jotain. No nyt mä oon tehnyt tällaiset sukat. Mä näitä näytinkin jo tuossa Instagramissa vähän. Eli nämä on nyt Pompulasukka nimellä mennyt, mutta näitä pitäisi keksiä vielä joku ihan oikeakin nimi. Ja mitäs näistä nyt sanoisi? Näiden juttu on siis täällä ylhäällä olevat tämmöiset pompulat. Ja muuten nämä on tämmöistä aika yksinkertaiset. Näissä on tämmöistä kierrettyä joustinneuletta sitten muuten. Tosi simppelit. Ja vähän tämmöistä lyhyempi vartiset, kun mä jotenkin aluksi ajattelin, että se lanka ei riitä kovin pitkiin varsiin, mutta itse asiassa mulla jäi sitä nyt jonkun verran yli. Mutta sitten mä voin käyttää sitä johonkin muuhunkin. Ja näihin mä oon nyt sitten kirjoittamassa ohjeen jossain vaiheessa, toivottavasti pian. Ja ajattelin, tää penttilanka on nyt TK-vahvusta lankaa. Mä ajattelin, että tekisin ohjeen myös semmoiselle fingerin vahvuiselle ohuemmalle langalle. Ja mä ajattelin vähän testata sellaistakin, että miltä näyttäisi, jos nämä pompulat olisi eri väriset ja sitten olisi niinku yksivärinen tää alaosa. Pitää katsoa, mitä mä ehdin tässä kohta testailemaan. Tämmöistä. Tää lanka muuttui kastelun jälkeen vielä niinku tosi paljon pehmeämmäksi ja ihanammaksi. Stenselhän on sellainen vähän silkkimäisen tuntuinen, semmoinen vähän liukas ja semmoinen tosi pehmeä kuitu. Se kyllä tuntuu tässä silleen kivalta tässä villan seassa. Muutenkin näistä tuli tämmöiset vähän pörheet ja näitä täytyy nyt päästä sitten testaamaan. Sitten mulla on toinen sukkaprojekti. Mä oon jo jonkun aikaa ihastellut Sari Nordlundin sellaista mellon sukkaohjetta. Ja nyt mä vihdoin pääsin aloittaa nää. Eli nämä on tällaiset sukat, joissa on palmikoita ja sitten tällaisia mitähän nämä nyt olisi? Tää on tällaisia kierrettyjä oikeita silmukoita ja sitten niitä on sidottu tolleen toisiinsa. Näistä tulee tämmöinen kiva kuvio. Mä en ole koskaan ollut mikään ihan kauhean innokas palmikoitten neuloja, mutta jotenkin mun hermo ei meinaa kestää sitä, kun pitää pelailla ylimääräisen puikon kanssa ja muuta. Mutta nämä näytti niin ihanilta, että näitä oli ihan pakko päästä testaamaan. Kyllä mä tykkään aina haastaa itteni vähän, että pitää tehdä jotain semmoistakin, mistä ei aina niin tykkää. Ja nämä oli jotenkin niin upeat, että oli ihan pakko päästä testaamaan. Ja on jo nyt täällä jalkaterässä menossa. Ei ole kauhean pitkä pätkä enää jäljellä, että pääsen tekemään kärkikovennuksia. Mä vähän vilautin tätä vartta tuolla Instagramissa ja sit mun yksi tuttu kommentoi siellä, että oli aloittanut kanssa nämä sukat ja oli tullut liian pieni siitä varresta, että täytyy purkaa se ja aloittaa alusta isommilla puikoilla. Mä olin sille, että apua. Mähän en ole yhtään edes testannut tätä vartta vielä jalkaan, että meneeköhän tää munkaan jalkaan. No aika tiukka se oli, mutta nyt kun mulla on jo tätä terääkin vähän, mä oon testannut, niin kyllä mä saan tämän jalkaan. Kyllä se siitä varmasti venyy vielä sitten. Mä tykkään, että varsinkin tämmöiset ohuemmat villasukat saa olla aika semmoiset jämäkät, ne kuitenkin sitten venyy käytössä. Musta ei ole mikään niin ikävää, kun varsi niin kuin silleen valahtaa villasukista alas. Sitten se jää silleen roikkumaan tonne nilkkaan. Tietenkin eri asia on sitten semmoiset sukat, joissa se on niin kuin tarkoituksella rypyssä, mutta esimerkiksi tää sukka, kun tässä on niin upea tää varsi, niin mä tykkään, että se pysyy sitten jämäkästi jalassa. Ja tää lanka, mitä tässä nyt on, niin on tämmöistä Nurjan omaa Merinosok-lankaa. Ja tää sävy on meripihka, eli tää on ihan sama sävy kuin mun siinä yhdessä kaarreppipossa, jota mä näytin tuossa aikaisemmin. Siinä vaan oli silkkimohairlankaa ja merinosinkkua yhdessä, mutta tää on sitten nyt sukkalankaversio siitä samasta sävystä. Mä oon jotenkin jo ihan ihastunut tähän väriin. Aivan ihana, tämmönen hunajaisen toffeinen, tämmönen herkullinen. No, onhan se meripihkakin kyllä kuvaa hyvin tätä väriä. Mutta
Tää on aika hidasta neulottavaa. Täytyy koko aika olla skarppina. Kyllä tätä vähän oppii, niin kuin, että miten tämä kuvio menee, mutta täytyy olla skarppina. Ei voi olla väsynyt, kun näitä neuloo. Eikä minkään telkkarituijotuksen välissä voi neuloa. Mutta ihan varmasti on niin kuin kaiken vaivan arvoinen. Ja jotenkin nämä sukat on kuitenkin niin pieni neule, että nämä tulee aika nopeasti. Odotan kovasti, että nämä valmistuvat. Sitten hei, näitä mun piti kanssa äsken näyttää. Virkkailuista puheen ollen. En ole nyt viime aikoina ihan hirveästi virkkaillutkaan, mutta nyt kun aloitin noita pussukoita virkkailemaan lisää, niin sitten mä vähän innostuin. Mun on pitänyt jo pidemmän aikaa virkata semmoisia kestovanulappuja. Ja mulla on ollut siihen lankojakin jo kauan aikaa jemmasta ja mä ajattelin, että oi näistä mä sitten joskus virkkaan niitä. Ja nyt mä sitten vihdoin ja viimein aloin niitä virkkaamaan ja nehän tuli tosi nopeasti, kun tämmöisiä pelkkiä pyörylöitä virkkaa, niin näistä ei kauhean kauan mene. Ja näistä on lankana, olikohan se nyt Katian vai minkä, mulla ei varmaan yhtään vyötettä enää jäljellä, mutta Pimakotton, eli sellaista tosi pehmeätä puuvillaa. Tää on ihan tämmöistä ihan unelman pehmeätä, todella pehmeätä. Just voin kuvitella, että kasvoja pyyhkiessä pestessä, niin tää on niin kuin aivan ihanan tuntunen. Näitä on tästä tämmönen läjä. Mulla oli myös tämmöistä harmaan sävyistä tätä samaa Pimakottonia. Pikkasen jäljellä tein siitäkin nyt sitten kaikki loput. Itse asiassa tästä ei jäänyt varmaan metriäkään sitten loppujen lopuksi lankaa yli näistä keristä. Ja nyt nämä vaan odottaa, että mä heitän nämä pesuun vielä ennen käyttöä ja sitten mun pitäisi ehkä askarella näille joku oma pesupussi, missä nämä voisi aina heittää, mihin näitä voi kerätä se, kun näitä on käytetty, niin heittää vaan sinne pussiin ja pesuun. Semmoisia on virkkailu kanssa. Ja sitten voitaisiin mennä siihen yhteisneulontaan. Ennen kuin mä paljastan palkintojen voittajat, niin mä voisin vähän näyttää, mä tein itsekin uudet väylälapaset. Ja näitä mä nyt oon vähän tuolla Instagramissa vilautellutkin. Ja näistä tuli tämmöiset ihanat hempeet, pehmoset pörröset. Elikkä nämä mä oon neulonut Kästäkerho Pompomin Suoma-singlestä ja Isakerin Silk Mohair-langasta yhdessä. Testasin nyt, että miten se ohje taipuu tähän. Eikä ihan samalla ohjeella olen tehnyt nämäkin. Ja näistä tuli vaan pikkasen väljemmät tietenkin, kun on vähän paksumpi lankakombo. Mutta nämä on tämmöiset tosi pehmeät. On jännä, kun itse tekee jonkun ohjeen, niin miten äkkiä sen unohtaa, että miten kaikki menikään. Mä tein ensimmäisen lapasen vartta vahingossa silleen tosi pitkälle ilman, että mä aloin tekemään tätä nurjaa osuutta tähän. Mä jotenkin muistelin, että se joustinneuli olisi jatkunut tonne korkeammalle. Jouduin sitten purkaa aika paljon. No sitten loppujen lopuksi mä joudun purkaa. Mä olin varmaan jossain täällä menossa ensimmäisessä lapasessa, kun mä tajusin, että hei, että mä haluankin sen silkkimohairinkin tähän samaan. Mä siis aluksi aloitin nämä pelkällä Suoma-singlellä. Ja sitten keksin sen mohairin lisätä. Ja joku oli varmaan, mun mielestä olikohan useampikin siihen yhteisneulontaan osallistunut, niin neulonut tälleen samalla kombolla. Ja joku oli neulonut piponkin. Kansi rohkeasti testailla vaan, jos tulee mieleen joku hauska kombo. Nämä on tosi pehmeät. Ja mä oon tosi iloinen siitä, miten monta työtä sinne valmiit keskusteluketjuun tuli. Ja kuinka moni osallistui tähän yhteisneulontaan. Mutta te varmaan haluatte jo kuulla, että kuka voitti ja mitä palkintoja siinä yhteisneulonnassa. Eli mennään suoraan sitten seuraavaksi siihen. Ja ensimmäiseksi mä kerron, kuka voitti tällaiset pinssit. Nämä on siis Taitolehden lahjoittamat. Näissä on tällaiset neulovat kädet. Tosi söpöt pinssit. Ja ensimmäisen pinssin
voitti tällainen nimimerkki kuin Annika Elenius. Ja Annika oli neulonut sellaiset siniset väyläsukat. Ja sitten toisen pinssin voitti nimimerkki Lisbetti Von. Ja hän oli neulonut tuollaisen sinisen väyläpipon. Hauska nämä jotenkin nämä pipo ja sukat sopi hyvin yhteen. Oli silleen kiva pari. Ja sitten mä kerron, kuka voitti Taitolehden puolikkaan vuosikerran. Eli Taitolehti antoi sellaisen tähän arvottavaksi. Ja sen puolikkaan vuosikerran voitti nimimerkki Eea. Ja Eea osallistui tällaisella valkoisella pipolla. Se on itse asiassa siellä ketjun ihan ensimmäisenä. Semmoinen hieno valkoinen pipo, missä on, olikohan siinä oranssi vai punainen tupsu. Sitten mä kerron, kuka voitti tämmöisen Lankakauppa Norjan lahjoittaman Sweaterstone nypynpoistajan. Tää on siis tällainen luonnon hohkakiveäköhän tää oli tällainen. Se ei nyt näy tässä kauhean hyvin, kun tässä on muovipinta suojaamasta, mutta tässä on tämmöinen kivi ja sitten täällä on tämmöinen pahvi, joka suojaa käsiä samalla kun tätä käyttää. Tää on tämmöinen näppärä apuväline. Ja tämän voitti nimimerkki Palmikkopuu. Ja palmikkopuun osallistui sellaisilla harmailla väylälapasilla. Ja sitten vielä on yksi palkinto jäljellä, eli tällainen Retrosarjan vovolanka. Eli tämä on sama lanka, mitä on siinä ohjeen väyläpipossa. Tämä yksi kerä riittää siihen yhteen pipoon, jos ei tee mitenkään kauhean isoa pipoa. Ja mä valitsin tälleen kevään kunniaksi tällaisen vihreän värin. Ja sitten tämän lisäksi tähän samaan palkintoon kuuluu sitten vielä tällainen Retrosarjan oma pieni projektipussukka. Eli tänne voi vaikka laittaa sitten, jos sattuu vaikka innostuu neuloon sen pipon, niin sitä voi säilyttää tässä pussukassa. Tässä on aivan ihana tällainen tatuoitu mummo lampaan kanssa. Näkyykö se nyt paremmin? Mulla on itsellänikin tällainen pussukka. En muista, onko tämä ihan sama. Näitä on useampi erilaisella kuviolla. Sama tatskamummo siellä on, mutta sitten on vähän erilainen muuten toi kuvio. Mutta siis tämä ja tämä vovolanka, niin nämä menee nimimerkille Papuusi. Ja hänellä oli tällainen harmaa pipo ja lapaset, joilla hän osallistui tähän. Onneksi olkoon kaikille voittajille. Ihana, kun osallistuitte. Ja nyt kaikki te, jotka voititte, niin voisitte laittaa mulle yhteystiedot tuonne mun sähköpostiin, joka tulee tähän ruutuun. Niin mä pääsen sitten lähettelemään noita teidän palkintoja teille kotiin. Nyt kun on huhtikuu, niin se tarkoittaa myös sitä, että pitää aloittaa kasvien esikasvattaminen. Mulla on täällä jotain kasvamassa ja lisää pitäisi vielä laittaa. Näitä pitäisi nyt kouluja, eli laittaa vähän isompiin ruukkuihin yksittäin ja tosiaan laittaa sitten seuraavat kasvit, siemenet itämään. Mä voisin vähän näyttää, mitä täällä on. Täällä on aloitan vaikka täältä. Nämä on koristeporkkanoita. Nämä on tällaisia ihan porkkanan näköisiä. Lähteeköhän nämä täältä pois? Mä oon ensimmäistä kertaa tehnyt tällaisia sanomalehtipotteja näille. En ole koskaan aikaisemmin tehnyt. Mulla on ollut useamman vuoden ja sellainen puinen, miksi se sanottaisiin, puinen muotti, millä näitä tehdään. Täältä nämä tullut jo juuriakin yli. Tämä on siis koristeporkkana. Tämä näyttää nyt ihan tavalliselta porkkanalta. En tiedä, onkohan sillä sellainen juuri niin kuin porkkana. Täytyy katsoa. Mä ensimmäistä kertaa näitä kasvatan. Sitten on isot sinniaa. Sitten on purjot. Nämä purjot on jotenkin kauhean sympaattisia. Sitten kun näitä alkaa tästä koulimaan, eli siirtämään seuraavaa astiaan, niin ne näyttää ihan sellaiselta minipurjoilta. Ja niin kuin pieni heinä, jolla on ihan samanlainen pää kuin purjolla.
Ne on jotenkin tosi söpöjä. Sitten täällä on orpokin taimia ja sitten on, tää oli uusi kans punakärsämö. Ne varmaan jo todellakin tarvitsisi siirtää omiin ruukuihin. Ja sitten tuolla on huiskuvuoriminttua, kosmoskukkaa, sitten täällä on muutama chili. Nämä on Teemun juttuja. Tää on semmonen ei niin kauhean tulinen chili. Nämä laitetaan varmaan tonne meidän kuistille kasvaa. Ja sitten täällä on vähän laventelia. Nämä on laventelia. Ja sitten täällä on kääpiösementtikukkaa. Mä olin ennen sitä mieltä, että hyötykasvit on niinku ihan parasta. Kaikki semmoinen, mitä voi syödä. Mut nyt mä oon innostunut vähän kukistakin enemmän. Esimerkiksi tuo koristeporkkana on nyt sellainen, että sitä ei voi syödä, mutta siihen tulee semmoinen hieno kukka toivottavasti. Ehtii tänä vuonna jo tulla. Se on sellainen, että siis tavallinenkin porkkana kukkii, jos se jättää maahan ja antaa kasvaa seuraavana vuonna, niin siihen tulee semmoinen hieno iso kukka. Ei varmaan ihan näin iso, mutta kuitenkin sellainen kiva kukka. Haluaisitteko te seurata näiden kasvien kasvamista ja niiden menemistä tuonne ulos? Tämä on tämmöinen koko kevään kestävä projekti, että nyt on täällä sisällä ja kohta mä pääsen laittamaan nämä tuonne ulos. Mä ajattelin, että me voitaisiin kuvailla vähän enemmänkin tätä, että miten ne tuonne ulos päätyy ja miltä ne näyttää sitten, kun ne on isoja ja kukkivia. Kiitos kun tulit katsomaan tämän videon ja jos olit ensimmäistä kertaa täällä, etkä ole vielä tilannut mun kanavaa, niin olisi kiva, jos kävisit tilaamassa. Ja nyt on jotenkin hyvä hetki nauttia käsitteiden tekemisestä, niin virkkaamisesta kuin neulomisestakin. Pidetään huolta toisista ja itsestämme. Ja nähdään taas. Moikka!